Enää 2 viikkoa ja 4 päivää, niin sit saa lopettaa tämän ainaisen pissapaperin tarkistelun. Mä oon poikki. Pakko ottaa pikapäikyt ennen töitä. Mini, onko sun kaikki kunnossa, rakas? Ei, mun lapsi, ei. Ei, Mini, ei. Hei. No moikka. Missä sä oot? Sun vuoro alkoi jo 1,5 tuntia sitten ja aamuvuoron pitäisi päästä kohta lähteä kotiin. Anteeksi, mä oon kotona vessassa ja mulla tuli kauheasti verta ja mä menetin mun vauvan. Ai, mä en tiennyt, että sä olit edes raskaana. No, vieläkö sä vuodat kovasti vai joko se tuli kokonaan ulos? Tuli kai vähän vaikea sanoa, kun täällä on verta vähän joka puolella. Noita keskenmenoja sattuu niin paljon, mutta hyvä, jos se on jo ohi. Mietin, että jos käyt nopeasti pikkupesuilla, niin sähän voisit ihan hyvin ehtiä tänne 3 päästään aamuvuoron kotiin. En mä oo kyllä yhtään kartalla tai mä luulen, että mä pyörryin ja mä oon vuotanut tosi paljon ja en mä pysty tulemaan töihin varmaan. Tai kun mä oon ihan veressä ja mun vauva on tuolla vessanpöntössä. Niin, siis on kyllä tosi ikävä juttu. Mutta silti mä en nyt oikein ymmärrä, että jos se on jo ohi, niin miten se nyt sun työkykyyn vaikuttaa? Kun eihän kyseessä ole kuin menkkavuoto, menkkakipu, mitä ne sanoo, että keskenmeno on. Niin pystyisikö sä ottaa Panadol Puranan kombon ja tulemaan sillä töihin? Kun en mä kuitenkaan sulle voi tästä niinku sairaslomaa antaa, että jos on ylähengitystieinfektio tai vatsatauti,
kuumetta, niin onko sulla mitään näistä? Siis onko sulla flunssa? Ei mulla ole flunssa, mutta mulla on tosi paha olla. Sitten sun pitää soittaa työterveyteen ja pyytää sieltä sairauslomaa, jos tuntuu, että sä et ole nyt työkykyinen. Mutta mun pitää nyt sitten mennä sanoa sun työkavereille, että niiden pitää hoitaa sun työt. Mutta soita nyt sinne työterveyteen, jos et tuu töihin, niin mä rupean jakamaan näitä sun töitä muille. Okei. Okay. Moi moi ja tsemppiä. Some things are meant to be fair. I know you left me down and out. Now the river is red, got that hit on your head. Työterveyshoitaja Riina Pakkala. Hei, mun pomo pyysi soittamaan teille ja sanomaan, että mä tarvin sairaslomaa, koska mulle tuli keskenmeno varmaan ja mä pyörryin ja mulla on tullut tosi paljon verta ja mä en millään ole kykenevä menemään töihin. No voi kuuria, onpa ikävä kuulla. Keskenmenot on kyllä yleisiä. Oliko se millä viikolla raskaana? No mulla oli 10+3. No niin, no sehän oli ihan alussa vasta onneksi. Onko se vuoto jo rauhoittunut vai tarviiko sun käydä päivystyksessä? No, on vähän vaikea sanoa, kun täällä on aika paljon verta, mutta on se varmaan vähentynyt, kun se vauvakin tuli jo ulos. No hyvä. Ota vaikka Panadol ja Burana, jos nyt tuntuu vielä, että olisi kovin kipeä. Tai jos vuoto runsastuu, niin sitten herkästi päivystykseen. Mutta mä voin nyt laittaa sulle vaikka tän ja huomisen sairaslomaa. Niin sit onkin ihan hyvä jo palata arkeen ja töihin. Ja soita vielä neuvolaan ja kysy sieltä tarkemmat ohjeet. Jälkivuotohan jatkuu vielä useita päiviä tai viikkojakin, niin sen vuodon takia ei kyllä voi olla töistä sitten pois. Joo, okei. Okay. Joo, hyviä vointeja. Hei! And now the river is red, got that hit on your head. Should have buried your dead, should have listened to me and said, oh how little you know. Neuvolahoitaja Ristolainen. Hei. Täällä on Minja Nieminen. Mulle tuli keskenmeno varmaan ja mä soitin työterveydestä sairaslomaa ja ne pyysi mua soittamaan vielä teille ja pyytämään ohjeistusta. Voi, kurja juttu. Onpa ikävää. Ei tässä nyt ole sen suurempia jatkohoito-ohjeita, kuin että jos se vuoto nyt sitten lisääntyisi, niin ota sitten yhteys sairaalaan. Muutoin sitten kuukauden kuluttua kotiin-raskaustesti riittää sitten kontrolliksi. Mutta mäpäs perun tämän sun seuraavan neuvola-ajan täältä, kun ei sille nyt ole tarvetta. Soita sitten taas, kun oot uudelleen raskaana. Joo. Mutta hyvää jatkoa teille kaikesta huolimatta. Osastonhoitaja Erja Vilkön. Moi, mä sain tämän päivän ja huomisen vapaaksi. Ai huominenkin sairauslomaa. No kyllä mä nyt huomiselle sentään ennätän etsiä sijaista sulle. Lepää nyt ja nähdään torstaina. Ja siis kyllä sinä siitä nopeasti selviät. Onneksi sä nyt ei kerännyt pidemmälle edetä ja oottehan te vielä nuoria ja varmasti vielä saatte lapsen. Joo. Kyllä se siitä, Minja. Minja, sä oot nukkunut ihan liian pitkään. Sä oot myöhässä töistä. Kello on 4:30. Mua sattui kauheasti maha ja mulla tuli verta ja me menetettiin meidän vauva. Se on tuolla vessanpöntössä, mä en tiennyt mitä mun pitäisi tehdä. Mä en pystynyt vetämään sitä vessaa ja sit mun pomo soitti ja se oli niin tyly ja sit se pyysi mua soittaa työterveyteen ja pyytää sieltä sairaslomaa ja mulla ei tullut mielenkään soittaa sulle, kun pomo halusi, että mä menen töihin ja mä en pystynyt menee ja... Mitä se sun pomo nyt taas säätää? Kyllähän susta kuulee kilsan päähän, että sä et oo työkykyinen. Mulla meni nyt ohi, onhan vauva kunnossa. Kun se on kuollut. Se on tuolla vessanpöntössä, meidän Mini on kuollut.
Haluatko verta? Mä vedän tän pöntönne. Miten just meille voi käydä näin? Mut kyllä me tästä selvitään. Sä tulet varmasti vielä uudestaan raskaaksi. Et sä tajua, mä halusin tän vauvan. Mä rakastin Miniä. En mä pysty tällä sekunnilla ajattelemaan toista vauvaa. Se vauva oli osa mua ja nyt se on tuolla viemärissä. Mä yritin vaan lohduttaa. Ville puolivessa. Moro Ville. Kuule, hiukan ikävämmällä asialla lähdin nyt soittamaan, kun tulin tässä kotiin. Ja Mini oli saanut keskenmenon täällä ja oli aika hurja näky vastassa, kun oli verta kaikkialla. Ja se tuntui olevan nyt aika hukassa ja huonossa kunnossa. Niin pohdin semmoista, että voisinko mä mitenkään tehdä tämän loppuviikon etänä. Että mä pystyisin hiukan katsoa tuon Minian perään, että se edes söisi täällä. Ja no meillä on kyllä se toive, että vaan 2 etäpäivää ja ne olisi tosiaan vasta loppuviikosta. Juu, mä tiedän kyllä firman politiikan, mutta olisiko tässä kohtaa mitenkään mahdollista, että mä pystyisin katsoa hiukan Minian perään? Eikö sinne nyt ketään muuta saa sitä hoitamaan? Siis ikävä juttu, että on huonossa kunnossa ja tuo verenvuoto ja kaikki. Mutta jos sulla on sellainen olo, että et voi tehdä töitä, niin oo yhteydessä työterveyteen. Siis kyllä mä työni hoidan. Mutta pointtina tässä oli se, että mä voisin katsoa Minian perään, huolehtia siitä. Niin joo. No oo sitten loppuviikko etänä, mutta soita sinne työterveyteen, jos et pysty töitä tekemään. Jes, kiitos. Se oli vaan keskenmeno. Nyt loppui tää itkeminen, Minja. Saanko mä ikinä elävää lasta? Tapahtuuko tää uudelleen? Minä mä nyt ne työavaimet laitoin? Haluatko kertoa, miten meni töissä? Mun oli vaan niin vaikea keskittyä ja tuntui, että meni niin paljon energiaa vaan siihen, että mä koitin pidätellä itkua ja koitin vaan toimia. Siis kyllä mä osaan ton työn vaikka unissani, mutta jotenkin meni vaan niin paljon energiaa tehdä vaan perusjuttuja ja niin kuin kaikki vaan ahdisti ja oli yksi mummo. Mä olin syöttämässä sitä. Niin sit se kysyi multa, että onko sulla lapsia? Sitten mä koitan olla pokkana vaan, että ei. Ja sit se jatkaa, että kannattaisi varmaan alkaa tekemään kohta, että aika kuluu muuten niin nopeasti. Ja sit siis mä vaan koitan niinku nieleskellä mun kyyneleitä ja jatkaa sen syöttämistä ja sitten ruokatunnilla Riikka näytti sen puhelimesta, ne oli käynyt Arturin kanssa ultrassa. Se kertoi kaikille, että se on raskaana. Ja siis musta tuntuu, että mä kuolen. Mä vaan juoksin vessaan ja mä välttelin kaikkia koko loppupäivän.
Siis mä oon niin loppu, mä en tiedä miten mä pystyn menemään huomenna töihin. Pitäisikö sun pyytää lisää saikkua? Ei ne antanut kuin 2 päivää. Eikö ne neuvolasta antanut mitään apua? Joo, ne sanoi, että soita uudestaan sit kun oot taas raskaana. Mä näen, että sulla on tosi paha olla ja mä en vaan yksinkertaisesti tiedä, mitä mä voin sanoa tai tehdä. Varmasti selvää, että mä oon sun puolella tässä, mutta mä en yksinkertaisesti tiedä, mitä mä voin tehdä. Jos mä soitan huomenna sun työterveyteen ja kerron niille tästä meidän keskustelusta. Eikö teillä ole näitä työterveyspsykologin käyntejä, mitä saa käyttää? Tai niitä seteleitä, mitä? Siis yritätkö sä jollakin Excel-taulukolla ratkaista tätä? Siis vittu, kun kukaan teistä ei ymmärrä, mitä mä oon joutunut kokemaan ja miten loppu mä oon. Että takaisin töihin vaan ja uudestaan raskaaksi. Mä oon ikävä miniä. Moi kulta. Tuu iltapalalle. Moi. Miten meni töissä? Ei toi tunnu enää samalta. Sittenkin mä en oo vieläkään saanut otetta. Ja tuntuu, että mä en voi edelleenkään keskittyä mihinkään. Ja Riikan maha on kasvanut ja musta tuntuu, että mun henki salpaantuu joka kerta, kun mä näen sen. Ja tänäänkin Riikka oli mun työpari. Ja tämmöisten päivän jälkeen mä oon ihan loppu. Koita nyt syödä jotain. Kun pomokin on niinku mitään ei olisi tapahtunut. Ja siis mä en jaksa yrittää niinku mä olisin samanlainen kuin mitä mä olin ennen Miniä. Minja. Onhan tää elämä nyt aika erilaista ilman Miniä, mutta me selvitään tästä kyllä. Mä en vielä tiedä miten, mutta me selvitään tästä kyllä. Yhdessä. Hei. Moikka Minja, Erja täällä. Onko sulla he kaikki hyvin? Kello on 2:30 ja sun työvuoro alkoi jo 1,5 tuntia sitten. Mä oon kotona vessassa ja mulla tuli kauheasti verta ja mä menetin mun vauvan. Voi ei Minja, mä oon tosi pahoillani, että te menetitte teidän vauvan. Ootko sä siellä nyt yksin? Joo, on. Voi ei. Onko sulla verenvuoto vielä kovaa? No, vähän vaikea sanoa, mutta kyllä mä luulen, että se on vähentynyt, kun se vauvakin tuli jo pois. Sä kuulostat siltä, että sä oot ihan shokissa, Minja. Ethän sä tollasella voinnilla pystynyt töihin tulemaan. Pystyisitkö sä nyt soittaa työterveyteen ja varaamaan aikaa? En mä tiedä. Minja, nyt sinä soitat tai laitat viestiä sun miehelle, että tarvitset hänet kotiin. Sillä aikaa mä varaan sulle ajan työterveydestä. Soita Panulle ja jos se ei vastaa, niin laita sille tekstiviesti. Mä soitan sulle kohta. Joo. Joo. Mä sain varattua sulle akuuttiajan ja kerroin sun tilanteesta. Sun aika on tunnin päästä työterveyslääkäri Anu Aholalla. Soita sinne kyyti tai mene taksilla. Minä hoidan sun tän ja huomisen työvuorot ja soitat mulle sitten, että mitä sovitte lääkärin kanssa.
Joo, kiitos. Kiitos Erja. Pysytään kuulolla. Lämmin halaus. Erja varas mulle ajan terveyteen ja se on 1,5 tunnin päästä. Mut mä en tiedä kantaaks mun jalat. Mä oon tässä rauha. Ville puhelimessa. Moro Ville. Kuule, hiukan ikävämmällä asialla lähdin soittamaan, että tässä kun tulin kotiin, niin Mini oli täällä saanut keskenmenon ja oli aika hurja näky vastassa. Se on tällä hetkellä aika hukassa, niin mä pohtisin, että olisiko mitenkään mahdollista, että mä tekisin loppuviikon nyt etänä. Pystyisin vähän katsoa vaimon perään. Voi hemmetti, on tosi pahoillani. Meillä kanssa vaimo sai keskenmenon silloin 10 vuotta sitten, niin se oli kyllä ihan hirveätä aikaa. Ai jaa, en mä tiennytkään. Niin ei siitä jälkikäteen nyt ole tullut puhuttua, mutta kyllä muisti toimii. Kuule, tee kotona töitä tää viikko. Ja siis sen verran kun jaksat ja pystyt. Jos nyt jokin tärkeä homma jää tekemättä, niin ilmoita mulle, niin mä hoidan sen. Joo, kyllä mä työni teen, ei siinä. Mä haluan nyt vaan huolehtia tuosta Miniästä hiukan, niin kiitos paljon. Joo ja kuule, meillä on tämmönen raskauden aikaisten menetysten joku tukipaketti. Mä sanon HR Sinille, että laittaa siitä sulle tiedot sähköpostiin. Mutta siellä oli joku yritys, jolla on tähän materiaalia, jossa on jotain tietoa ja vertaistukea. Kuulemma molemmille vanhemmille tarkoitettu. Ja sitten jos yhtään tuntuu, niin ota itse yhteyttä kans työterveyteen. Okei. Joo, Minja sanoi, että neuvolasta ne oli sanonut, että ollaan sitten yhteydessä, kun ollaan uudestaan raskaana, niin aika huonosti kyllä mitään tukea tällä hetkellä on, niin hyvä tietää, kiitos. Joo, totta kai. Soittele, jos tarvit mitään. Jes, kiitos paljon. Alussa sain myötätuntoa ja ihmiset oli pahoillaan mun puolesta. Ja sitten aika pian myös huomasin ton saman. Multa ihan kysyttiin, että ai vieläkö sä oot noin surullinen? Että se millä tavalla se vaikutti muhun niin pitkän aikaa, niin sitä niin kuin ihmeteltiin. Ja sitten mä huomasin, että mulla oli tosi kova tarve saada puhua. Miksi meille just piti käydä näin? Saanko mä koskaan elävää lasta? Ja tapahtuuko tää uudelleen? Nyt Minja, tähän hetkeen, hengitä syvään. Nämä pelot on ymmärrettäviä, mut nyt mä oon kotona meikkaamassa ja menossa töihin. Mille voi myös käydä hyvin. Nyt hengitä, sä et oo yksin.
Haluatko kertoa, miten meni töissä? No menihän se. Tämä oli se kyllä kaikki energiat syövä suoritus. Siis mulla on vaan niin ikävä miniä ja sitä, että se oli mun mahassa. Niin mullakin on ikävä miniä. Ja sä olisit ollut ihan paras äiti meidän minille. Mut Eri on oikeasti kyllä niin paras. Siis se tuli mua vastaan ja se halas mua ja sitten me oltiin sovittu, että Eri kertoo tämän viikon työkavereille, mitä tapahtui, niin sitten nekin kaikki halas ja pahoitteli ja osa niistä kertoi, että niillekin oli käynyt keskenmeno. Ja sitten Riikkahan soitti etukäteen ja sanoi, että hän on tosi pahoillaan, mutta hän on myös raskaana. Niin, sitten kun me tavattiin, niin me vaan itkettiin ja halattiin yhdessä ja se oli kyllä toivoa antava kokemus, mutta siis mä oon niin kateellinen. Jotenkin tuntuu vaan, että ei ole yhtään energiaa kehossa, niin en mä tiedä, että miten mä pystyn menemään töihin, mutta me puhuttiin just Erian kanssa, että katsotaan vaan mun jaksamisen mukaan, että päivää kerrallaan, niin jos tuntuu siltä, niin saa myös lisää saikkua. Moi kulta. Moi. Tuu iltapalalle. No, miten meni töissä? No menihän siellä. Vitsi, se Riikan maha on kasvanut ja se kyllä tuntuu tosi pahalta. No ihan varmasti tuntuu. Mut muuten on kyllä ollut paljon helpompi keskittyä ja siis Eri on oikeasti niin paras. Siis viimeksi eilen se kysyi multa, että miten mä oon jaksanut töissä ja että miten mä jaksan ja siis tuntuu siltä, että mä voin olla vielä vähän toipilas ja niin kuin eilen oli tosi hyvä päivä ja sitten tänään mä näin Riikaa ja tuntuu, että kaikki on taas ihan alussa. Kyllä me onnistutaan vielä, Minja. Me tullaan varmasti uudestaan vielä raskaaksi. Joo, kyllä siis niin mäkin haluan uskoa ja sit mä oon vaan miettinyt, että mitä muuta mä haluaisin elämältä. Tai että niinku mä haluan sen vauvan, mutta että jos mä haluan lähteä vaikka opiskelemaan, että koska se oikea aika siihen olisi. Et siis tuntuu siltä, että toi Minin olemassaolo muutti jotain mussa. Ja et sit kun me saadaan se vauva, niin haluanko mä edes mennä takaisin hoitaa vanhuksia? Vai lähtisikö mä vaikka kohti sitä mun luovaa uraa? Et niinku, mä haluan sen vauvan kaikista eniten, mutta et mitä kaikkea muuta? No sittenhän meillä on sama tavoite.